Hei, ajattelin näyttää teille miltä uusi kylpyhuone näyttää. Se valmistui jo ennen joulua, mutta olen nyt vasta hankkinut pari asiaa tänne, tai näyttää enemmän kylpyhuoneelta. Tällainen. Tästä tuli tosi iso. Täällä verhon takana on sitten tää iso suihkutila. Vielä paljon tilaa. Se mitä puuttuu tässä vielä on peili, joka tulisi tähän. Haluaisin löytää jonkun pienen ja valkoisen, mutta en ole vielä löytänyt sellaisen. Katsotaan myös tätä uutta keittiötilaa. Tää ei vielä ole keittiö, mutta tänne olemme laittaneet ton mikron ja vedenkeittimet ja jääkaappiin vieraille. Ehkä muistatte, että nämä olivat ennen tässä näin. Mutta ne näyttää paremmalta siellä tilassa, missä ne ovat nyt. Ja tää huone näyttää paremmalta näin. Mitäs muuta? Voi näyttää, että täällä on tosi ihana päivä tänään. Katsotaan, jos menemme ihan uloskin parvekkeelle. Jos saan auki tämän oven. Noin. Näin. Tosi kaunista, eikö vaan?